Tänään jäin melkein bussin alle. Tänään soitin ennustajalle. Tänään olin kokonaan aivan didididididille. Tänään menin melkein elokuviin. Tänään haistelin tuoksuja popcornin. Tänään kuvittelin itseni astien vieden valkokankaalle. Tänään potkiskelin kiviä. Tänään heittelin lintusille jyviin. Tänään ajattelin, olisiko jossain sellaisia ihmisiä hyvin. Tänään hain asumistukea. Tänään katsoin niitä, jotka kulkee. Tänään kuvittelin jossakin joku rakkaimpansa silin sulkee. Tänään odottelin, jonottelin. Tänään odottelin, jonottelin. Tänään sanoin virkailijoille terve ja kirjoitin kaavakkeeseen. Haistakaa persen. Tänään olen itselleni farstin. Tänään ulkoilutan itseäni kahdestin. Tänään menen nukkumaan aikaisin. Ja Tänään olen itseni suojatielle. Tänään sulkeuduin kuoreeni. Tänään ei kukaan tullut hakemaan meidät huutokaupattavaksi poliisiasemalle.